Moi! Nyt on just oikea hetki markkinoida. Viedään teidän messut verkkoon, onnistutaan digitaalisilla kanavilla, pidetään teidän myyntiputki kunnossa, aktiivisena, johdatetaan asiakkaita ostaan teiltä silloinkin, kun on hiljaisempi hetki myydä ja markkinoida. Se onnistuu verkossa, sillä tutkimusten mukaan ihmiset on nyt siellä, netissä, somessa, ja nyt teidän täytyy olla mukana siellä asiakaslähtöisellä sisällöllä. Tehdään se yhdessä.